Ja sitten esityslistalla, ennen kuin menemme esityslistalle, niin puheenjohtajakin saavutti iltapäivällä tieto, että kaupunginjohtajalla on estänyt siis saapua tähän valtuuston kokoukseen. Ja minulla on ilo, täytyy sanoa, että urakehitys on varsin merkittävä meidän uudella hallintojohtajalla, että ensimmäinen kaupunginvaltuuston kokous, kun tulee, niin hän toimii jo VT-kaupunginjohtajana. Ja jos saan esitellä ja pyytää ihan lyhyesti esittelemään itseensä, toivotan ihan ensiksi tietysti kaupunginvaltuuston ja meidän kaikkien päättäjien puolesta uuden hallintojohtajan Greta Stina Iso Hanni Niirasen. Menikö jälleen oikein? Niin sydämellisesti tervetulleeksi valtuuston kokoukseen ja ehkä lyhyt esittely kaupungin valtuustolle on paikalla. Kyllä, sopii. Varmaan ääni kuuluu, nousen sen verran ylös, kun on pikkunen, niin ei kuulu mitään muuta kuin ääniä, naamaa ei näy. Niin Greta Stina Iso Hanni... Pönttöön kehotetaan. Pönttöön? Joo, pönttöön kehotetaan. Joo. Kuuluuko? Kuuluu. Nyt ei sovi huuvuttaa. Mä oon Greta Stina Iso-Hanni Niiranen ja alkuperäiseltä koulutukselta mä oon oikeustieteen maisteri. Oon myöskin auskultoinut Kuopion käräjäoikeudessa, eli oon saanut varatuomarin arvon. Ja sen lisäksi mä oon suorittanut ammatillisen opettajan pedagogiset opinnot ja johtamisen erikoisammattitutkinnon. Ja mä oon toiminut käräjäoikeudessa notaarina ja viskaalina, ja viimeiset 13 vuotta ennen elokuun 11. päivää, jolloin täällä aloitin, toimin Savon koulutuskuntayhtymässä Kuopiossa eri tehtävissä, ja niistä viimeiset 7 vuotta, eli vuodesta 2008 alkaen, Savon koulutuskuntayhtymän hallintojohtajana. Ja sitten vielä lyhyesti, mulla on 3 poikaa ja aviomies. Siinä oikeastaan lyhyt esittely. Kiitos. Kiitoksia ja tervetuloa vastuulliseen työhön vaikeassa, mutta ajassa, joka on sitä varten, että niistä vaikeuksista selvitään.